Niin, morjensta pöytää vaan. Nyt ollaan siinä tilanteessa VHS Finlandissa, että nämä irtokasetit on käsitelty tässä. Ja nyt sitten, mulla on tässä enää 16 laatikollista VHS-filmiä, mitä sitten pitäisi tällä videollekin taltioida. Nämä mä just kävin läpi siinä naistien valtakuntaa ja terrori-iskua Jerusalemissa ja Tennessee Pukkia vaikka mitä. Mutta, nyt aloitetaan tää niinku laatikkojen läpikäynti sitten. Oi. Mitäs täältä löytyy? Jaaha. Sitten on ensimmäisenä tämmönen komedia-elokuva 70-luvulta, kun Töllötin The Groove Tube. En oo nähnyt, mutta tää näyttää kyllä tosi hyvältä. Tissejä ja mulkkuja ja Chevy Chase ja hassun hauskat. Töllötin on aivan posketon. Illan ohjelmassa on. Klooni lukee lasten toivomia otteita eroottisesta kirjallisuudesta. Okei. Siinä on kaiken näköistä hauskaa ja niin varmaan aika, en mä ainakaan tätä kasettia kauhean usein nähnyt kyllä niin kuin liikenteessä, joten ja Chevy Chase kuulee aina on semmoinen henkilö, joka kiinnostaa, niin tämä sitten kyllä menee katseluun mahdollisimman pian. Sitten on James Woodsia elokuvassa Cop Kyttä, no joo, aika geneerinen nimi kyllä leffalla, ja tämä onkin kyllä joskus nähnyt, ja tämä oli varsin pätevä jännäri kyllä. Tämä Suomi-kasetti taisi olla pikkusen leikattu, en mene tästä kyllä ihan takuuseen, mutta näin mä muistelisin kyllä, joo, Cop. Ja sitten on suomalaista actionia, kuulkaas, Life on the Line. Oi! Ville Markos Eluranne, Arlene Kotala ja Frederik elokuvassa Life on the Line, eli Ben Kamras tuotantoa. Niille, jotka on nähnyt Tina, hän ei pelkää, vaan tappaa kostaakseen, niin niille niinku tää, siis joo, on tää parempi kuin Tina, mutta niinku se ei ole kauhean paljon sanottu, nimittäin Tina on aivan hirveä amatööritekelijä. Olen mä joskus nähnyt, ja ei tämä nyt ihan älyttömästi parempi ollut, ja sitten näähän puhuu kaikki näyttelijät semmoista suomalaista rallienglantia, joten siis hullun hauskaa katsottavaa tämä kyllä on, jos sen tyylisestä kalkkunasta pitää. Ja sitten tietysti Robocop, joo, Robocop oli tuossa myyntikasettinakin tuossa just jossain, se on tuolla, en mä muista, tuolla Robocop 2, mutta joo, siis kyseessähän on elokuva, joka ei esittelyä kaipaa, mutta sen verta sanon tästä, että tämähän on tämä legendaarisesti 11 minuuttia leikattu versio, että siinä ei kyllä niinku just kauheasti tajua mitään, mitä tapahtuu. Siis niinku klassikkoelokuva ja klassikkosensuroinnit kyllä tässä, joo. Oi, ja mitäs täältä löytyy lisää? Oi, Night Visitors, Yövieraat, kuulostaa selvästi vahvasti tämmöistä kotiin tunkeutumisfilmiltä. En ole nähnyt, mutta showtimea, lieneekö leikattu, en tiedä, mutta joo. Hieno kansi, vau. Wow. Night Visitors. Mennään nopeasti tässä eteenpäin. Renni Harlinin Die Hard 2, vain kuolleen ruumiini yli. Tämähän oli yllättävästi, vaikka onkin melko verinen filmi, niin, Suomessa oli muistaakseni, niin tämä on ihan leikkaamaton Suomessa. Ja sitten se ykkönstähän oli varmaan 5 minsaa leikattu Showtime-kasettina, mutta jostain syystä tämä oli sitten K16. Lieneekö Renni Harlin ohjaajana ollut niin elokuva tarkastamalla semmoinen niin kuin armahtamisen aihe sitten, että kun Suomi-poika kuvaa iso Hollywood-filmiä, niin sehän pitää nähdä Suomessakin sitten leikkaamattona, myös videolla, joo. No mitä nyt leffasta voisin sanoa, ei läheskään niin hyvä kuin ensimmäinen osa, mutta ihan menettelevä jatko-osa kyllä, joskin mä pidän, että Die Hard Koston enkeli on paljon parempi jatko-osa. No niin, hei, Cannon tuotantoa, kyllä vaan, ja Michael Dudikoff siinä, eli tää on Alistair MacLeanin Kuolemanjoki, River of Death, no aika tarkka käännös siitä, ilmeisesti jotain natsihommia siellä on, onko tämä sota-elokuva, natsilääkäri pakenee Etelä-Amerikan viidakkoihin perustaakseen 4. valtakunnan, no niin, good luck with that. Joo, mutta Michael Dudikoff, se on aina kova kundi kyllä. Ai. Ja mitäs täällä on ihme, Porkys 2, villit fiftarit, no juu. Eli kasarikomedia sitten. Porkushan on legendaarinen
komedia klassikko, mutta niin, no en tiedä tästä. Onkohan mä tätä kakkosta nähnyt? En nyt just tällä hetkellä muista. No käydään sitten. Sitten on Roger Cormania. Oi oi, verinen mamma Barker. Juu, näähän on hyviä. Siis directed by Roger Corman, niin kuin taas niin kuin Kingen nauha budjetilla tehty klassikkofilmi ja heti on tissiä takakannassa. Mikä voisi mennä pieleen, kun on Roger Corman ja tissi? Ui, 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 ui. Ja sitten hei, meillä on skifiä, Warner Brosin julkaisema Operaatio Outland, pääosissa Sean Connery. Tämähän on hyvä skifileffa. Eli tämä on vähän tämmöinen niin kuin skifimukaelma lännen klassikko High Noonista, missä tämä Sean Connery on vähän niin kuin semmoinen avaruusaseman seriffi sitten. Ja sitten se valmistautuu sinne, kun se tietää, että palkkamurhaajia on saapumassa, niin se valmistautuu taisteluun sitten tämän elokuun ajan. Ja lopussa sitten otetaan yhteen. Tässä oli hieno kohtaus. Se on se yksi äijä, mikä lentää vakuumiin sitten, ja oliko se pääräjähti tai jotain, niin se oli niin kuin semmoinen vaikuttava kohtaus. Oh, no niin, nyt on kyllä hieno kansi. Tämä on varmaan tätä suomalaista käsialaa, siis tämmöisen niin kuin piirretty kansi, tosi vakuuttava The Prey. Norman J. Warren, eli siis brittiläistä kauhua, lieneekö muukalaisten tutkimusmatka maapallolle? Oi vitsi, tämä onkin skifikauhu homma. Oi, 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 lieneekö leikattu? Tämä, minä en tiedä tästä Harleyn julkaisu. Eikö sitä ollut Harleyn video vai? Joo, Harleyn julkaisu. Ja julkaisu, että näähän on tehnyt kyllä leikkauksia, niin kuin esimerkiksi Siversiin ja näin, niin joo, en tiedä. Saa nähdä, mutta niin kuin kansi on ainakin todella houkutteleva, kyllä. The Prey. No sitten, hei, tämä löytyy jo hyllystä, mutta niin kuin tämä on niin hyvä filmi, että pitäähän näitä olla kaksi kappaletta vai mitä. Eli siis tämä on tämmöinen 50-luvun vai 60-luvun skifi-filmi uhka syvyydestä. Eli siinä oli mun mielestä hienoja pienoismalleja ja tosi hieno monsteri tässä. Monsteri, kumipuku monsteri menee siellä vedenalaisella tutkimusasemalla sitten. Joo, Geritin julkaisu. Ei mikään todellakaan mikään kauhean yleinen kasetti, että niin kuin en ole ikinä nähnyt oikeastaan myynnissä missään, paitsi sen kerran, kun sen ostin aikaisemmin. Ja nyt sitten niin kuin toinen kerta, kun tästä laatikosta sen löysin, että harvinaista herkkua tämäkin, Geritin julkaisu. Mutta Geritillä on paljon harvinaista kamaa julkaisu. No tämähän oli Madonnan filmi, ennen kuin siellä tuli superstara niin kuin toisissa niin kuin viihteen aloissa sitten, eli Rakkauden uhrit. Oli ihan vitun paska leffa, niin kuin siis olen nähnyt, ihan vitun huono. Mutta niin kuin, siis joo, sillähän Madonnallahan tätä nyt sitten myydään, tätä niin kuin kokeellista paskafilmiä. Sitten niin kuin Suomessakin on saanut jopa videojulkaisun, että niin kuin kuriositeettinä Madonnan ystäville. Siinä on kyllä elokuva, joka kannattaa kiertää kaukaa. Rakkauden uhri, varokaa. Sitten on tätä Mondokamaa taas. Tämä on Amerikka. Ei, mikähän tämän alkuperäinen nimi on, minä en muista. Mutta niin kuin nämä on näitä, näitä just tämmöisiä Mondo-elokuvia, missä niin kuin mässäilään kaikella. Sosiaaliporno, oho, mitä siellä tapahtuu? Siellä on jotain tuommoista kinkyä meininkiä, joo. No, tietyissä mielentilassa nämä on mukavia höpödokumentteja kyllä katsella tämmöiset. Vähän niin kuin tuo Mondokaane ja semmoinen. No, mikä on Empire State? Oho. Virkin video julkaisu. Tästä en tiedä kyllä yhtään mitään, mutta niin näyttäähän siinä olevan pyssyllä ampumista. Kyllä sitten, ja tuommoista vähänpukeisia kasarityttöjä. Noo, Empire State, vai vai. Ja sitten on Roman Polanski ja Repulsion. Joo, eli tämähän on kyllä niin sanottu klassikkoelokuva, jota en ole ikinä nähnyt, että vissiin mustavalkoinen kauhufilmi. Joo. Tämä pitää kyllä ehdottomasti korjata tämä aukko yleissivistössä sitten ja katsoa jossain vaiheessa Repulsion. Mennään eteenpäin. Allan Quatermain ja kadonnut kultainen kaupunki. Joo, eli eikö taas se jatko-osa kannonin Allan Quatermain, eli vastaus Indiana Jonesille. Siis niin kuin jos nyt ihan niin kuin suoraan sanottuna niin kuin verrattuna Indiana Jonesiin, niin tämä on kyllä todella köyhän miehen versio kyllä. Köyhän miehen seikkailija tämä Richard Chamberlainin Allan Quatermain. Joo, tätä mä joskus kun meillä oli kannon kevät, eli katsottiin mahdollisimman monta kannon elokuvaa, niin etsiskelin tätä sitten tosi pitkään. Olisipa mulla silloin ollut tämä, niin olisin voinut katsoa sen oikein
kunnon VHS:ltä sitten. Muuta ei ollut, mutta nyt on, joo. Ja sitten käydään vielä pari filmiä tästä samasta boksesta läpi, eli Villin lännen suuri ryöstö. Joo, tämä on KM-videon julkaisu, ja nämä ei todellakaan ole mitään yleisiä kasetteja. Eli siis niin kuin kuten kuvasta näkee ja nimestä voi päätellä, kyseessä on Spaku Western. Joo. No, nämä on spakuvesternit, on aina spakuvesterinejä, mutta niin kuin, juu, tätä en ole kyllä nähnyt. Ja joo, todella harvinainen kasetti varmasti tämä KM-video, laatujulkaisu. Joo, siitä sitten vaan kaappaamaan seuraavaksi. Ja hei, tämähän mulla oli jo, mutta se oli vaan digitaalinen kopio, joten nyt on Pimeyden oliot sitten orkiksenakin hyllyssä. En ole ehtinyt katsomaan tätä, vaikka onhan se nyt ollut tuossa jo niin kuin vuoden päivät ainakin kaapattuna, mutta niin kuin, joo, jonkin sortti monstereita tässä niin kuin näkyy olevan sitten ja kiluja. No, tämä on joku tämmöinen fantasia, kauhufantasia homma sitten, joo, ja lapsilta kielletty. Pituus on varsin kohtuullinen, 1 tunti ja 12 minuuttia. No sehän jaksaa katsella vaikka niin kuin päällään seisten sitten. Mutta hei, siinä oli tämä eka laatikko sitten, ja enää 15 jäljellä, että katsotaan sitten lisää VHS sitten seuraavassa videossa. Yes, se on moro!